Anni ja Sanni. Annin ja Sannin äiti Fanni ja heidän pikkusiskonsa Anna. Annin ja Sannin luokkakaveri Emilia. Annin ja Sannin luokkalaiset pojat Topi ja Tomi. Opettaja Olivia, terveydenhoitaja Katja ja kioskinpitäjä Pete. Aamu jo. Tänään on koulua. Voi ei, pitää herättää sisko. Anna, herää. Ei kun Anni, herää. Mitä? Nyt? Meidän pitää mennä kouluun. Taas koulupäivä. Niin, mennään pukemaan, tule. Joo. Minä taidan ottaa vaikkapa... Minä taidan ottaa. Joo, minä otan tämän. Ja minä otan nämä lasit. Okei, laitetaan ne nyt päälle. Valmista, mennään syömään, sisko. Joo. Tule. Nyt. No niin. Täältä puuttuu jotain. Voin hakea sinulle porkkanan. Kiitos. Muuten... No niin. Tässä ne porkkanat. Minä voin laittaa ne pöydälle. Joo. Nyt. Syödään nyt, sisko. Joo. Porkkanat oli hyvää, eikö ollutkin? Joo. Mennään nyt eikö... täällä jäi vielä. Saanko tuon maissin? Joo, minä haluan kalan. Okei. Se oli hyvää. Niin oli. Lähdetään koululle. Tule. Nyt. Lähdetään. Tule. Joo. Lähdetään. Tule. Joo, oota. Tule. Joo. Seuraa minua. Tule. Joo. Katso, Peten kahvila on tuolla. Mennäänkö moikkaamaan? Joo. Tule. Ja nyt. Moi, Pete. Moikko. Voimmeko tilata popparit sitten koulun jälkeen? Tietenkin voitte. Laitan jo tänne laskimeen. Okei, nähdään. Moikka. Moikka. Moikka, lapset. Eikö Pete ole tosi kiltti? No, on se tosi kiltti. Tule, mennään. Ai. Sattuiko? Ei nytten. Onneksi ollaan jo koululla. No, aivan totta. Hei, tuolla on Emilia. Joo, mennään katsomaan. Tule. Mä otan lasit pois. Nyt. Taidan laittaa nämä lasit tonne mun päähän takas. Okei, Emilia on tuolla. Mennäänkö kohta katsomaan? Joo. Okei, laitan nyt ne. Hyvä nytten. Mennään Emilian luokse. Tule. Joo. Nyt. Moi Emilia. Moi. Moikka. Mennäänkö jo jonoon? Kello on jo tosi paljon. Mikä teillä kesti? Kävimme Petellä. Ja sitten pyysimme siltä ja sitten hän nukkui vähän pommiin. Okei, mennään nyt jonoon ennen kuin kaikki ryntäävät jonoon. Mennään nyt nopeasti, tulkaa. Joo. Oppilaat odottavat jo varmaan jonossa. Menenpä avaamaan heille oven. Noin. Tulkaa vain sisälle. Tervetuloa. Hoi. Mennään. Kaikki on tulla luokkaan. Muistakaa, että vaatteet laitetaan tuonne.
Ai, siellä onkin lasit. Hienoa, Anna. Siis, miten muistan koko ajan sinun siskosi nimen? Ai, meillä on melkein samat nimet. Niin, olet Anni, siis hyvä Anni. Eli meille tulee tänään uusi oppilas, voit tulla tänne. Ja sitä vain itsesi, vaikka olen Sitruuna. No niin, voit mennä istua tuon krokotiilin viereen, okei. No niin, aloitetaan. Tunnin päästä. No niin, välkkä alkaa, voitte lähteä. Ensimmäisestä rivistä lähtien. Ja vielä viimeiset.